Tervetuloa tähän valoisaan Leppäkaarteentie 18 sijaitsevaan kolmioon. Tässä kolmiossa on avarakeittiö ja vaaleat kaapistot. Ikkunasta avautuu metsämaisema, joten aamukahvia juodessa voit katsella kaunista luontoa. Huoneistossa on iso tilava olohuone, jossa on vaaleat tapetit ja olohuoneen edessä iso avara parveke, josta avautuu näkymä suojaisalle etupihalle. Lisäksi huoneistoon kuuluvat 2 tilavaa makuuhuonetta. Tämä metsän puolelle avautuva makuuhuone on iso ja siihen mahtuu parisänky. Makuuhuoneessa on runsaasti myös kaappitilaa. Toinen pienempi makuuhuone sijaitsee pihan puolella. Tässä huoneessa myös runsaasti tilaa isommallekin sängylle. Täällä lisänä myös pieni kaappitila. Iso etu tässä asunnossa on avara iso vaatehuone, jossa on runsaasti säilytystilaa. Lisäksi huoneistoon kuuluu iso kylpyhuone, jossa on vaaleat kaapistot sekä pesukone. Tervetuloa tutustumaan tähän valoisaan läpitalon kolmioon.